Ja nyt on tämä näpyttely sitten. Nyt en lupaa kyllä mitään hirveitä. Kunhan nyt katsellaan paljonko paras saa, niin sitten pannaan tyttöä rupesi naurattaa. Hei, huomaatko? Taija purskahti oikein nauruun, kun sait vaan 12. Hei, kun sä paineet, kuule ennen kuin edes valot syttyy. Enhän mä paino. Käytät pari ennakkoon. Niin hirveä kiire, että Voitko painaa niitä, niin valossa? Ei malttanut odotella. 15. Se on aivan eri luokkaa kuin nämä muut. Älä mene pois. Sinä nimittäin voitit tämän ylivoimasta. Taija sai enemmän kuin me kaikki muut yhteensä. Joo. Paljonko vetos? Mä lupaan 40. Sä oot kyllä aika hakanäistä. Olen minä hirveän hyvä, en mä sitä halua. Mitenkä itseni halua mollata tässä vaiheessa. Mutta noin 40 ota, riski tai et. Nyt En ota, mutta 2 tuntia. 2 tuntia vaan. No 41. 2 tuntia. 42. Se pitää viitosella alkaa ennen kuin nousee. Okei, no 42. Mä lupaan 2 tunnin vetoa. Pertti on Taijan manageri. Joo, niin olen. Joo. Niin Pertti, no niin. Se on ihan siinä rajoilla aina, että onko se 40 vai eikö. Nyt ei ollut. Ja se on 2000 markkaa. Kiitos. Kato, 4 tunnia. Olisi tehnyt hyvää varmaan. Joo, kiitos. Alkani aku räjäyttää taas vaikka mitä. No näin. Mulla on niin jäykät Vaatimaton alo. Yli 20 pitää saada muista. Okei. Aika alkaa. Nyt kun mies sai harjoituksessa vaan 5, Aivan. niin sitten se tulee tänne Paineen alla, hei. kilpailemaan Kasvaa. ja tekee 18. Ja Taija. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 25, 26, 27, 27 luultavasti. Tytöt, joo. Tytöt on kyllä, Pitkät kaulat. sanotaan näin, että tytöt näissä notkeuslajeissa. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jos 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Kyllä. Niin meni. No Nyt on niin, kyllä. Onko pakko Että siis lupaan se kyyri. että sieltä varmasti löytyy niinku yksi. Että lupaan se tyyri. Juu. Mene vähän etämästä osu pöytään. Aika alkaa nyt. 1, 2, Mä Pertti. 3. No 2 on jo, näettekö? 2 on jo. Ja 3. Ja nyt jo 3kin ihan reippaasti. Ja 4 ja 5 ja 6 ja 7. Hyvä. Hyvä. Sä et siis 27. Joo. Mä lupaan yhden enemmän kuin sinä 28. Paljonko on veto? 4 tonnia. 4. No sitten mä lupaan kuule 20, jos olet 4 tunnia. Joo. No, silloinhan tämä peli on kuule ihan tuosta. 29, jos en saa, ei kun sittenkin 28. No ei kun, eihän mä saa 29. Okei, sanottu, mutta ensi viikolla en enää sorru tähän tyhmyyteen. Laske sinä ääneen. Olkaa mukana. No niin. Aika alkaa nyt! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ei, kun mulla meni jo, minä hermostun kuule niin paljon, että mulla meni jo alussa ihan sekaisin, että ensi viikolla en lupaa näin paljon. Oliko se 4 tonnia? Joo. Siis voitit mut suoraan ilman, okei, onneksi olkoon. Ja mahtavat aplodit. 28. Kaikilla ajokortti. Oli lähtiessä. Ai oli? Oli niin, lähtiessä. siis oli jo. Niin lähtiessä. Niin ei sitä tiedä, onko enää. Ei tiedä enää. No niin, ja tulee huimatarjous. Minä lupaan 22 viivaa, eli 2 yli vielä sen ylimmäisen, siis noin. Jos joku ottaa 4 tonnin haasteen, niin jos ei ota, niin en tarjoa mitään. Tuleeko 4 tonnin haaste voittajalle? Kyllä. Kaikki ottaa. Oho. Nyt on ihan pienellä opinnoilla tämmöistä kuviota saa aikaiseksi. Ja 3 viivaa oli sulla. No, mitäs Minna tekee? Mitä? Ehkä sulle Varmaan keskitymme kuvioiden tekoa Joo, tästä. Peritte menee taksilla eduskuntaan. Käyntiin nyt. Joo, tämä on hyvä hillitympi tyyli. Ehkä tämä on hieman parempi. Sitten ei. Nyt! Hei, nyt tämä lippu on jo uutta ennätystä. 1 viiva. Vai onko siinä peräti 2? Täytyy myöntää, että Voi olla, että se joudut talvella jo kurssille. että mitään kovin paljonhan se nyt ei ollut, mutta ilmaiset näytteet. No, okei.
käyntiin. Nyt! Nyt on taas tämä terävä. Nyt on voittajatyyli. Nyt on voittaja. Nyt. Ai. Ei Esa. Kuvio tulee. Mä kerron tätä kuviointia. Ne 3 tuli vaan kuitenkin. No, Ai eikö loppu? no. 3, hei. Hieno taideteos. On siinä taideteoksia kyllä, joo. Jos nuo pannaan, minun täytyy kertoa teille sellainen mielenkiintoinen juttu, että niin kuin varmaan olette huomanneet, niin Suomessa olemme niin onnellisessa asemassa, että kaikki osaa lukea. Eiks niin? No siitä lähdetään. Joo, mutta ootais koskaan huomannut, että olisi joku ihminen, joka todellakaan ei osaa lukea. Voisi olla aika erikoinen juttu, kuule, että voitko lukea mulle tässä lehdestä, mitä tässä sanotaan. Kun on siis tämmöinen hyvä pohja meillä kaikilla, että me osaamme lukea, niin nyt on semmoinen kilpailu, että pitää vaan tietää, että mistä se sana alkaa. Ja nyt se sitten alkaa tämä sanaympyrä. Ja kun tiedätte, painakaa nappia, ekaksi painelenta kysytään, sana tulee nyt. Mä en osaa. No mut hei. Erittäin mielenkiintoista nähdä, jatkuuko tämä sama vielä ensi viikolla, vai oliko tämä todellakin vaan tuuria. Kiitos. Näin on. Ja alkaa jalkapallo, ja nyt täytyy tytöt ikävä kyllä sanoa, että tämä Aku on semmoinen jalkapallokoutsi, että valmiina aika alkaa nyt. Noin se on. Oi, ei kumpikaan. Potki nyt vähän kovempaa. No niin, mitäs tämä koutsimuna nyt täällä? Koutsihan muna täällä koko homma nyt. No niin, no nythän se räjähti sitten. Nyt se räjähti. Voi, kattokaa, koutsi sai vain Kyllä nyt Akua harmittaa, hän munaisi koko joukkueensa maineenkin siinä samalla. Kerta kaikkiaan. Pikkupojat sanoi, että Aku ei se pärjännyt. Että Taijakin oli parempi. No niin, aika alkaa. Nyt! No niin, Ei kun sisään syrjällä. Sisäsyrjällä ja perus. No hei, piti se mennä välistä. No peruspotkulla hei. Ja No niin, yksi nuri jo. keskimmäinen meni, siitä lähtee. Ei. Voi, kyllä se pitää olla sitten hei, Taija. Siis huono tuurikin, että menee välistä. Oi, Hyvä. hyvä Pertti. Hyvä. Oi. Yes! Hyvä Pertti. Ja vielä yksi. Vielä yksi. Ai, kun oli keila edessä. Ai. 4. Kyllä nyt Pertti Mäkihäkollaa kuule pelottaa. Pelottaa. Niin, kun hän on 4, saatko sä 5 vai etkö? Joo. Tai 4kin nopeammin kuin hän. Se yksi kello Aika siellä alkaa. Nyt! Ei kun kovempi Vähän potku. kovempaa. Voi kun. Hyvältä näyttää. Ainoastaan miesten laji. Hyvältä näin. Nyt kaikki nurin. Kaikki nurin. Oi, toi oli hieno. Vielä, kerki. Ei kerkiä enää. Painia voitti jalkapallo. Painia voitti jalkapalloilija, joo. Ja Pertti, painija Pohjanmaalta, voitti jalkapalloilijan, sait 4. Jalkapallossa. Jalkapallossa, niin. No nyt homma on niin, että mä lupaan kaikki 5. Paljonko veto? No 2 tonnia. Mäkin olisin saanut, jos yksi keilo olisi ollut siinä edes 2 Ai, kertaa. niin olisi saanut. 2 tonnin vetoa. 2 tonnin vetoa vaan. Minäkin olisin sen hoitanut pois muuten. Aha, no sitten mä lupaan 6. Sitten se Ei, mä käyn nostamassa välillä 1 keilan pystyyn ja tulen potkaisemaan vielä 6 kerran. 2 tonnia. 2 tonnia, no ei ole paljon, mutta hyvä niinkin. Aika alkaa nyt! No niin. No niin, No niin. riittikö? Mä tiesin tämän. Riittikö? Mä tiesin tämän. Kuule, siihen ei muuta monta sekuntia mennyt. Taputtakaa! On kyllä hyvä. Se on. No niin, näinkin voi käydä. Ja tämän kohtuullisen jalkapallotulokseni päälle minulla onkin ilo ilmoittaa, että nyt alkaa sitten tämä kasinokortin veto ja siellä sitä vasta rahaa tulee. Jos vertaat sormia, niin Niin kun vertaa näitä töpöjä, niin ei näillä ole paljon samaa ole. Hei pojat, se nähdään kohta. No niin, valmiina. Aika alkaa nyt. Mä olin vähän nopeampi. No niin, ja sitten tähän kesken nämä, tulepas tähän. Näin. Nyt alkaa sitten finaali. Virheen. Ensi viikolla en lupaa enää kuin 8. Okei, siis 4 tonnia 9. Nythän tällä viikolla mä olen näköjään ihan älyttömällä päällä, enkö ole? Ilmeisesti näin. Oho. Johtuu yleisesti, kun se hymyilee mulle niin ivallisesti tuolla. Okei.
Ja lähtee nyt. Vanha skeittaaja. Tietenkin jos kilpailija saa 10, sinun pitää saada Mitä? Herran tää. Ei ole. Ei voi olla Onko se näin hyvä? Ei. Mitenkä tää on mahdollistakaan? Mitenkä tää on mahdollistakaan? Ai. Sait 7 ja... No 7 sinne oli alun Hyvä perinkin. Minna. 6. Eikö se ollut? Ai niin. Minnalla 7. Ei, mutta sulla oli välillä se. Oli. Ennen kuin sä erit punaisen. Hyvä. Ja käyntiin. Ahneuksissa niin. Nyt. Aivan oikea ahneuksessa, sitä pitää yrittääkin. Ylös vaan. Ei mene. Just noin. Mene. Hyvin menee. Ei. Vielä hyvä. Mitä? Nyt ei punasta. Mitä? Oi, menit. Onko Nyt siinä ei punasta. Nyt ei punasta. 8. Come on, ammunta. Ja tämä on niin hermoja repivä hommaa, että tähän pitää keskittyä niin mahdottomasti. Tässä ei voi paljon edes rupatella, vaan käymme suoraan asiaan. Käykö niin? Onko sä eka ampuja? Ei ole ilmoitettu järjestys. Se on hyvä keskitaso. No se on, joo, Akun mielestä se on vaan kato keskitasoa. Mitä sun mielestä on? Onko se huippu vai häntätasoa? Sepä kohta se. Yhtä vähemmän. Voi tavatonta sentään. Se on nyt kun sun... Nyt se on mulla näytettävä, Joo, että tää homma toimii. niin, jos meinaat työt voittaa sun. No nyt on Taijalla Tää kaikki. niinku alenee Kuka koko ajan. johtaa? Niin, Pertti johtaa 7. Oho, Meillä on taso mennyt ala. onpa napaa 10. Täyskymppi. Mitä? Nyt kun ei ole kuule kellään mitään sanomista. Ei oo. Nyt tehdään kuule semmonen, sinä voitit. 7. Siis mun pitää ampua 19. Aika paljon lupasit. Aika paljon, voi harmi. Oho, 9. Ja nyt kun alkaa tämä höppynaru, niin nyt ei paljon rupatella. Ei ole aikaa rupatella. Tämä on niin rankkaa homma, että jaksa paljon puhua. Valmiina. Aika alkaa nyt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6. Ehkä olisi ollut syytä jättää kengät pois. Kengät pois. 6-9 on tilanne. Ja mitenkä sinne sitten käypi? Valmiina. Käyntiin. Nyt. 7, 8, 9, 10, 11, 10, ei tullut kuin 10. Siinä oli teidän... 3 pitäisi olla.